No, tosi hyvä, että oli siinä Sveitsipelissä tyhjä maali, mutta ei mennyt. Niin. Kyllä tämä oli parempi paikka tehdä se eka maali. No, onnitteli vaan sanoa, että hyvin tehty, hyvään paikkaan. Ja oli kyllä yhtä iloisia kuin mä itsekin. Ehdottomasti, että kyllä tänään tuli, varsinkin ekassa erässä oli tosi pahoja tilanteita, kaveri sai luotua, että me ei oltu ehkä ihan niin valmiit siihen ekaan erään, mutta sitten peli edetessä, niin sen ekassa erässä ei ne tainnut saada kuin ihan muutama hassu vedon edes maalille asti, että kun puolustettiin niin hyvin ja vaikka ottivat veskankin pois siinä lopussa, niin ei ne saanut siitäkään luotua mitään sen vaarallisempaa kuin koko joukkue puolusti niin tiiviisti ja hyvin sit maali edustaa. No kyllähän mä koen, että mun viime kausi oli hyvä ja tiennyt, että pystyy näitä pelejä pelaamaan, että olisi nuora sit tullut tai nyt ei tullut, niin koen, että silti olisi varmasti jonkinnäköinen näytönpaikka tullut itsellekin, että tosi kiitollinen kyllä on, että on saanut peliaikaa ja näytöt on sitten puhunut puolestaan, että tästä on hyvä jatkaa. No kyllä mä sanon, että mä pystyn pelaamaan täällä, koska mulla on hyvä peliäly. Ehkä fysiikka ei ole vielä tällä tasolla, mutta kyllä se sieltä tulee sitten, kun reinaa tarpeeksi. No siis nythän tosiaan, mitä Pasikin tuossa sanoi, että on nämä sijoitusottelut, että siellähän Tsekillä on mahdollisuus ihan pelaamalla päästä sitten tähän toiseen lohkoon, että sen puolesta ainakin sitten tasoittuu noinkin, ettei ne joudu sitten siellä alemmassa, jos pelaavat tarpeeksi hyvin, niin enää ensi vuonna sitten pelaamaan. Samaa mieltä. No kyllä mä voin olla hyvin tyytyväinen, että olen pystynyt pelaamaan sillä tasolla, että niin kuin riittää taso tänne ja nyt tuli maalikin, niin sitten tuo lisää itseluottamusta seuraaviin peleihin. No kyllähän se 3 peliä täällä pelannut ja omasta mielestäni aika hyvin onnistunut, että tästä on kyllä hyvä jatkaa sitten kohti semifinaaleita.